Mä olin Tetissä täällä 2 viikkoa ja jonka jälkeen kauppias pyysi mua kesätöihin vielä. Olihan se tietenkin kiva tietää, että mua niinku halutaan tänne, että tee hyvää duunia. Mä hain moneen K-kauppaan töihin ja täältä tuli ekana vastaus, niin sitten ryhmähaastattelun kautta ja sitten siitä. Äiti on ollut aina töissä kaupalla niin aika lailla silleen äitin kautta, että äitin vähän kehotuksesta, mutta sitten otin itse yhteyttä ja sitten pääsin tänne. Mun työ on tosi monipuolista. Pääsee just kassalle ja hyllyttään ja sit just auttaan asiakkaita. Ja tosi mukavaa ja semmoista, että aika menee tosi nopeasti. Aamuvuoro ja päivävuoro ja iltavuoro, niin se on kassalla olemista. Se on aika simppeli. Te öisin saattaa tulla osastolle auttaa hyllyttämisessä. Mä oon tehnyt asetelmia niin kuin hedelmistä ja siinä näkee heti työn tuloksen. Ekan tulee tietenkin mieleen se kassan käyttö. Sen piti opetella, mutta sitten kaupan tavat ja ehkä sitten enemmän tästä, miten koko kesko toimii. En mä tiedä, aina ehkä silleen asiakkaat yllättää. Musta tuntuu, meillä on tosi kivoja asiakkaita täällä. On mukavia, niin tykkää heidän kanssa jutella ja ottaa. Ehkä halusin enemmän tietää, että miten niin kuin kauppa-ala toimii. Kauppiaana oleminen niin kuin kiinnostaa ja se on monipuolista, mitä mä oon nähnyt. Jos pääsee haastatteluvaiheeseen, niin kannattaa olla vaan oma itsensä. Mä uskon, että se auttaa, jos hakemukseen keksii vähän jotain semmoista omaperäistä, mikä erottuu joukosta. Ei ole semmoinen ihan sama massa hakemus, kun niitä varmasti tulee tosi paljon. Niin.